and lightning. We are the farmers. Yeah, we can hear you. La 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 la. Alright. But seriously, we can hear you. Puukattiko se jotain? Ei! Se ei puukattanut ketään! Kuka ottaa damaa käy? Veti dekoi vai johonkin. Ah, ulkona meni sikvetti. Mä oon kattoo, mä näen pommin. Jaa, meillä on 14 HP. Me on tulossa muuten aalo. Jaa, yks ventis, 3-2 tehti. Yks ventis, pekö? Missä viimeinen, venteessä? Venteessä oli 3-2 tehti. Alhaalla vai ylhäällä? Alhaalla. Ei ku ylhäällä. Venti on kyllä semmonen jännä paikka, että se alhaalla. Se on siinä venti päällä, sä oot vaan nää sen. Aa, niin, joo. Olisiko se tuossa vai? Nyt pekö, nyt saan teistä on tapasi mitä. Se on niinku hitboxilla, se on B:llä. Niin se hitbox onkin oikeesti, siinä mä näen sen mitä. Häh? Ammutko se minun yhden kerran selkeä, niin kun olis tullut takaa luotin? En tietäkseni. Ventti meni, menikö venteestä syystä? Ventti meni näin jää. Pommi tulee. Suhtis. Putti. Se viimeinen. No niin, eikö se viimeinen mennyt mut alas, joo? Ventti takaa varmaan. Ei joo. Niin on täällä. Rikkuu se. Se on hyvin saitillakin. Taksi. Eikö ei, se on ulta. Mitä? Tuo varasti mun tapua. Tappakaa se. Joo mut. Okei. Mitä? Nyt järjestetty. Pykkö, älä tapaa niitä. Niin. Mäkin haluun tappaa jo. Ei se saa tappaa, ei se tappaa. No en sitä saakka. Siimi, annoin sinä mahdollisuuden. Hei, moi, moi väsys. Mä oon rampilla. Mitä tänään? Nyt se on muuta hutissa niinku. Yksi aalo. Pommi on loppussa. Tuu näin juoksi. Hei, unapäät. Niitä voi tapahtua. Mulla pisti, mun tää. Peellä joo, peellä ovat jo. Yks on vielä täällä. Ah, entäs yks? Vakan nyt aal. Kyllä ne mun mielestä B:llä on. Pekö, mitä helvettiä? Joo, B:llä pitää näissä. Minun random taktiikat. Joo, meni sinne. Anna siellä me vielä. Oota, pökö. Kaveri. Hyvä. Mä sittenkin täältä. Grenade out! Yksi on näkyy rampilla. On mukaan. Luultavasti toinen on jossain toksikissa. Ehkä. Ja hyvä. Noniin, defu, fake no niin, defu, fake niin, missä smoke. Hyvä. Loistava pojat. Kiva klutsi kyllä teille. Ja pakkaa vielä 3 tähtä. Jes, niin me yritän saamaan sun. Olipas erittäin hupsu jutsu. Jutsu hutsu. Hupsu hutsu. Hutsu. Niinku hupsu hutsu. En mi tiiä yhden hupsuja. No miipä tiiä just sen takia, mi sanoin. Ah, nice. Ah, Santake tietää. Kyllä. Et sen mä tiiä. Santake itekin semmonen. Niin, kyllä. Ai niin, niin mona en saa. At least one lobby still. Oh, he's trying to get the silo, never mind. Niin aseet! Varmaan onkin, kun ne ei ottanut vielä ostaa. Hyvätkin ne ostaa ne viimeinen. Ne saa kota planiin, niin tottakai ne ostaa. Joku ottaa mä oven, niin sieltä vittu on se tai vähän. No miten se ei kuu? No vittu, rappuset on perässä. Nyt ei yritetä olla häviämättä enää yhtään runneja, koska mulla ja Ansilla oli peli oli jotakin ja kaksi, niillä oli niinku 2 voittoa. Mm. Ja ne sai tasapeli, niin se peli niin tota. Mm. Enkös miekin ollut mukana? Ei. Aha, mitähän tää nyt tämä? Se on hyvä, Santeri, et siin muita tällaisia omia juttuja, että vähän niinku senkin, että kaikki kaverit oli syntymäpäivillä, niin kun minä olin pieniä. Vittu! Minä sain paljon lahjoja. Nyt tulla rampi. Radio. Santeri sai paljon. Vielä lataan. Mitä vittu on se? That's gay. No ei kai, me puhutaan Santerista. Haista vittu. Santerin kaveri. Tykkään näistä teidän oikein. Tuutte niinku vittu parhaita kavereita vittu ikinä. Santerin kaveri 5-5. Niinpä. Taisinko minä tappaa sen? Aika ottaa. No, jos sä voitat avin.
Missä on se Heavenissä? Jaa. No Heavens Havin kanssa. No heitti vähän granaattia. No what? Minä pyrkyy. Nice. Mitä joka peli saa? Okei, tos type on hyvä ampumaan ainakaan. Tämä ei näköjään. Mitä? Mä muistan ainakin vähän sun. Se vitti seuksetta myöt. Santeri, I must go station, vittu. Mä katon mappii. Mä katon siihen, se viho on ihan Santerin puuteisen ääni, mä olin mitä? Yks yritti ventti. Ah, kun on laki. Ammu pää, sitten vittu. Pisanssi sanoi sitten. Preija jollakin vitun tessu. Nais! Mitä vittua? Rapina. Toi on vie, hei, toi on yhden noista 26 tuohon päivää sitten vakit. Noitten parhaan 26 päivää sitten vakit. Tanonia. Incendiary out. Ei kun 46. Niin, no kun. Bomb has been planted. Yks oli Ventes? Eiks oli Ventes? Ajattelin, taser. Hyvä, just sille, no niin. Okei, ei. Ei vittu, se oli siellä! Onko se hökkää siellä? Jos me joudun vankilaan, niin pökköä pitää viiä kanssa. Miksi sieltä olisit vankilla? Spreija sit tuolla vitun vee. Tyyppi ryysii smokea läpi just se. Tulee niin. Niin luultavasti, jos ne ei saa bottia kontrolloitu, niin botti ryysii just ne. No, se nyt ei oo kovin vaikeeta. Botti kyysi ampu meis kolme päähän meillä. Ainiks sillä yhdesti Mika ammutti vittu. Botti ampu Mikaa päähän. Niin se oli niinku se vaan ryysi aalle ampu. Ei, ei se tuu. Ai se olikin botti. Näköjään ei oo saa tehdä näin. Nyt ne saa pommitiedon, nyt mennään äkkirampi. Nyt äkkirampi. Niin tulkaa pois. Niin eppelet ne ei tuu ulos vielä. Granaatti, no vittu kukaan blokkas. Yks on siikkeriskin, ei ne nyt vittu. Aiku jäkki on siikkeriskin. Yks on ulkona. Hei, me kaveri kattoo ehutti, sitä, kaveri ei nää sitä. Kaveri on kaiksa pohjassa. Mennään alta. Pahallako sä oot? Yks oli pihaa sitä. Ulkona. Kato Heveni. Man, cheers. Okei, viimeinen meni. Man. Mennään Heveni varmaan. Killer. Mennään kyllä Heveni. Kuuka. Mä ja se lähti. Pui! Mitä vittua? Näitä avikkaa. Teki minun 108 granaatilla, miten? Me kuulemme oikealla korolla yhtä mitä jostain syystä. Vammasta. Kurva. Se yppäs ton pasan yli. Mä en. Yks vielä hutissa, yks hutissa. One boom. Go away. Okei, yks tuos vielä kampeita. Mitä on kaks? Molemmat rampit. Puu rampit. Eiks yhä pitäny olla A-alla? Kummat kello vei. No ei näköjään. Niin oot siekin vähän kyllä lovi. Oli se lovi, mutta kun Dessu tappaa kolmesta. Sulla on pitkä pisoni. Fuck. Sulla on ihkeä se pisoni. No vittu kun en saanut oikein taas. Miten? Oli näsässä, on hiljaa. Vittu tuli lopini. Ota fikkin. Tekin taas. Mitä saa sitä aapin? Yks! Nätistä tuli taas just mun luo tietä. Mikä paikka on U? Me on A-alla. What? Kaverit on A-alla, mitä? Me on A-alla. Joo, se on hutin päällä on yks. Älkää tulko sinne A-alla, ne on sama. Okei, okay, mennään ramppi. Yks oli Heavenis. Joo, A-alla. Niin, me en oo kymmärrä miksi me ei mennä sinne A-alla. En liekkään. Kyllä nää.
Mikä botti? Ei tule kohta eveen aukeeks. Niin huonossa spotissa. Me erittäin huonossa spotissa. Hutti. Hyvä. Hyvä, että me kaasutaan. Niin, viimeinen panna. Ota se nyt se flashy sit, no niin. Okei, okay, mien ostakaa työ. No älkää siis ostako, älkää ostako aseita vaan siis niinkun. Ai ostetaan aseita? Ei. Ostettiin. Siis tää ostettako vai ei? En tiedä. Mäkin, koska mä tiedän. No jos se tulee meidän takaa. Ei Santeri sanoi, että ostakaa aseita, niin pitikö nyt ostaa? Ei kun mä sanon, älkää ostako aseita. Etkä sanonut. Sanoinpa sitä. Ups, sori. Santeri, mitä no? Tappoks Santeri oma? Joo, tappo, vittu, Mika oli justi nyt. Sanoit Afka. Lähtikö se tarkistamaan B-tä? Ei niin. Yksi radius. Kuulinko väärin? Niin pitää lupaa sieltä B-tä, by the way. Jos kviikissä yksi. Microphone muted. Ei, nyt sä oot tullut seivaa sun ase, jonka sä sait. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu, mikä vin tuolla? Voi, nyt Santeri, se missasit kaiken parhaan. Mitä? Okei, me painan Shadowplay-nappulaa, niin me nauhoitan tämän, niin me näen sitä myöhemmin jo. Niin, mitä tapahtuu? Ei, me tiiä pökeä, vaan tuntee tiippiriipuun kanssa. Okei. Aha! Hotelli otti! What? Mitä? Tuo vei nyt kaiken huomioon. Joo, oikeesti. Ei vittu. Miten botti voi siis... Joo, kun se flashää, niin se rupee ampumaan. Se on totta. Ai niin! Se voi enää... Hyvä. Vinnan... Pakas viimeinen kun niinkin. Mitä vittua? The bot made his loot. What the fuck? Yeah, report it. Him. Report, please. Oliko se homma täällä? No ei vittu! Mitä? Vähän niinku... Mä oon niinku oon pitänyt painaa vielä kirjallinen tuolla liipas, mä oisin ampunut suoraan sitä päähän.